Even when people talk about them behind their back. On puhuttu pahaa selän takana. Even when people laughed at them. Silloinkin kun heille on naurettu. All those silly charismatics. Kaikki nämä typerät karismaatikot. Those silly tongue talkers. Typerät ihmiset. Those people believe in healing. Typerät ihmiset, jotka uskovat parantumiseen. Those people believe in casting out devils. Jotka uskovat riivaajien ulosajaan. We don't support them. Me emme etä heitä. It's a big controversy right now in Finland. Mitä nyt tapahtuu Suomessa? Many of the leaders in a denomination. Monet niin kirkon johtajat. Want to cast out a lady. Haluavat ajaa pois naisen. Who believes in casting out devils. Uskoo riivaajien ulosajamiseen. See, people. Näetkö ihmiset, who depend on the devil's power, jotka luottavat saatanan voimaan, to support their religious activity, että se tukee heidän uskonnollista toimintaa. Don't like people casting out the devil. Niin he eivät pidä niistä ihmistä, jotka ajavat niitä because they lose control, koska he menettävät hallinnan of the people they're manipulating, niiden ihmisten hallinnan, by the power of the devil. Paholaisen voimalla. That's religion. Se on uskontoa. Remember when Paul muistatko, kun Paavali had a fortune teller tämä niinku ennustaja, following him, se ennustaja seurasi häntä, and she had a demon, ja hänen sisällä oli demoni, and that demon ja se demoni was telling the fortunes kertoi ennustuksia of other people, toisista ihmisistä, and the owner, that was a slave, ja se oli siis orja, and there was a slave fortune teller, ja se oli orja ennustaja, and the owners of that slave, ja tämä orjan omistaja, were making a lot of money tienasivat paljon rahaa off of that slave, sillä orjalla, telling fortunes, kertoen näitä ennustuksia, by the power of the devil. paholaisen voimasta. And the apostle Paul ja Paavali was patient. Oli kärsivällinen. And that fortune teller ja se ennustaja said, these are servants of God. Että nämä ovat Jumalan palvelijoita. They're telling people the way to be saved. He puhuvat, miten tulla pelastetuksi. The demon was the only one telling the truth. Mutta vain demoni puhui totuutta. But eventually, mutta ennen pitkään, Paul got tired of the demon. Paavali hermostui demoniin. And when an apostle ja kun apostoli gets tired of a demon, kyllästyy demoniin, he begins to tell the demon where to go very quickly. Sanoo sille demonille, mitkä sen pitää mennä. And so he cast the devil ja hän ajoi sen demonin ulos. Out of the fortune teller. Tästä ennustajasta. The slave owners sen orjan omistajat olivat hyvin hermostuneet. Because they couldn't make money anymore. Koska he eivät pystyneet tienaamaan rahaa tästä demonisesta voimasta. Ja sama asia tapahtuu nyt. In the denomination tässä seurakunnassa. That wants to keep joka haluaa pitää tämän naisen ulkopuolella ja haluaa hiljentää sen naisen, joka ajaa riivaajia ulos. They're making a lot of money from the devil. He tienaavat paholaiselta paljon rahaa. They're wielding control he haluavat kontrolloida over weak-minded people heikkoja ihmisiä, who don't know the difference between religion and relationship with God. Ja suhteen Jumalan kanssa. Oh, nobody's saying amen, but I'm going to tell the truth. Mä sanon totuuden. The lady's casting out the devil. Nainen ajaa riivaajia ulos. The lady's doing the apostles' work. Ja tekee mitä apostoli tekee. And the religious people making money from the devil are upset. Ja he ovat hermostuneita. And so the same thing that happened to Paul is happening to this woman of God. You see, they got upset. He suuttuivat. And they made trouble for the apostle Paul. Ja he aiheuttivat harmia apostolille. Oh, what they said was this. Ja se mitä he sanoivat oli tämä. They said Paul is doing things that is not lawful for Roman citizens. This lady is doing things that is not lawful for Finnish citizens. It's the same spirit. I don't care if it has a religious cloak. I don't care. It's the same spirit that wants to control people with religion. I like fortune tellers much more than I like religious devils. Than I like Pharisees. Because fortune tellers are not pretending to serve God. That's why Jesus called the Pharisees whitewashed tombs. They're painted really nice. They're painted really white. They look so clean. But they're dead. Religion brings death. The power of God brings life. Oh, we're worried
about this lady. Ja sano tästä rouvasta. She's doing things that's not lawful for Finland. Hän tekee tämmöisiä laittomuuksia. She's doing things that aren't right. Hän tekee vääryyksiä. When the reality is, todellisuus on, they're a little bit afraid that if this woman keeps going, no one will listen to the religious ones, and they'll listen to the Holy Ghost. You can't do that without being judged by God. God will bring a power of God on that lady. God will raise up other anointed voices. If those people don't repent, God will empty those churches and raise up other ones in their place. Oh, Mr. Vicar. Don't talk against the work of the Holy Ghost. I don't care how sophisticated you think you are. I don't care how right you think you are. You're going opposite against the Word of God. I don't care how many degrees you have. I don't care how important you are politically. I don't care what hat you wear. I don't care how nice your robe is. If you're going against God, if you're going against those who are setting people free, repent. You're in sin. You're in sin. You're wrong. You're not following God. Oh, God has an ordained people. Some of them wear collars. On olemassa semmoisia Jumalan palvelijoita, joillakin on kaapu ja joillakin ei. There are many Lutherans on paljon luterilaisia, that love God. Jotka rakastaa Jumalaa. Lutheran leaders ja luterilaisia johtajia, filled with the Holy Spirit. But there's a dividing taking place right now. Jakautuminen juuri nyt. There's a dividing taking place. The foolish virgins. The foolish virgins. And the wise virgins. Those keeping their oil filled with the Spirit of God. Those being careless. Not honoring the Holy Spirit. Not having their oil full. They will be left out in this season. They will be left out. They will not come into the move of God that God is sending out. If I have one word for Finland, it's don't be like the foolish virgins. I don't care how much they come on television, how intelligent they look, how historical they are. If it's from God, you go with it. If it's not from the Word of God, then don't go with it. The Bible says these signs will follow those who believe. If you believe, you will lay hands on the sick and they will recover. If you believe, then you will lay hands on people who have devils and you will cast those devils out. God is bringing to Finland a mighty move of God. He's delivering His people. He's separating the foolish virgins from the wise. And it's time for you to choose. Who are you going to follow? Are you going to keep the oil in your lamp? Or are you going to let your lamp run dry? It's time for us to choose. God, we're going to follow you with all of our heart. Somebody say hallelujah. Now I want to say that I'm not here to criticize any denomination. If you love the Lord Jesus Christ, then you're my brother. You're my sister. I'm here to criticize a religious spirit controlled by the devil that covers itself in a facade of righteousness. It's not from God, friends. Finland, God has a plan for you. But you have to choose. God, in the parable,
Vertauskuvassa God had a plan for the Jumalalla oli virgins. suunnitelma neitsyitä He varten. had a plan for all of the Ja virgins. näille kaikille All 10. 10 of the Kaikille virgins. 10 oli But suunnitelma. only 5 Mutta vain 5 decided to go with God. päättivät mennä Jumalan kanssa. I know Finland's a Ja conservative mä culture. tiedän, että Suomi on hyvin konservatiivinen. I know different countries accept change more quickly. Ja mä tiedän, että jotkut maat muuttuvat nopeammin. But when the bridegroom Mutta comes, kun sulhanen you tulee, better make sun sure täytyy olla varma, your oil is full. että öljysi on täynnä. That you're Lampusi on täynnä öljyä. that you're following the Spirit Että of sinä God. seuraat pyhää henkeä. Don't be fooled Älä ole typerä. by religion. Että siis niinku, älä hämänny uskonnolla. Don't be fooled Älä näe itsesi by huijattava. whitewashed tombs. Vaikka valkoiseksi kaupitut pylväät. Read the Word of God, friends. Anteeksi, haudat. Read the Word of God, Lue friends. Jumalan sanaa. And you can see for yourself. Ja voit itse nähdä. You can see for yourself what it says. Voit itse nähdä, mitä Jumalan sana sanoo. Casting out devils Siellä ajetaan riivaajia ulos. was a major part of Jesus' ministry. Se oli Jeesuksen palvelutyö yksi iso osa. I'm not saying that every person Mä en sano, että jokainen who ihminen, says they're casting out joka devils sanoo, että hän ajaa ulos riivaajia, is from God. olisi Jumalasta. There's nothing wrong with discerning something. Ei ole mitään väärää, jos on henkien erottamisen lahja. But the woman Mutta tämä nainen, who is being accused now jota syytetään nyt, is a woman of God. on Jumalan nainen. I know that because of Mä her fruit. tiedän sen, koska hänen hedelmästä. I don't know her personally, Mä en tunne häntä and henkilökohtaisesti. I haven't been in her ministry. Eikä ole ollut hänen But kokouksessa. leader after leader after leader Mutta johtaja toisensa jälkeen has told me on kertonut that minulle, the fruit of the Holy Spirit että pyhän hengen hedelmä follows her ministry. seuraa hänen palvelutyötään. Nobody's perfect. Ei kukaan ole täydellinen. There's nobody that I agree with 100%. Ei ole ketään sellaista ihmistä, jonka kanssa mä olisin aivan 100%. Everybody has little differences. Kaikilla on erilaisia Everybody mielipiteitä. has little things wrong here Kaikki and ovat there. vähän erilaisia ja joillekin on kaikilla ongelmia. Only Jesus is perfect. Vain Jeesus on täydellinen. But if somebody Mutta jos joku, has the fruit jollakin on hedelmä, of the Holy Spirit, pyhän hengen hedelmä, is casting out devils in ja Jesus' name, ajaa ulos riivaajan Jeesuksen nimessä, then you need to get behind them. niin sun täytyy tukea häntä. You need to support Sun them. täytyy tukea häntä. You need to bless them. Sun täytyy siunata häntä. And voices that speak out against that Ja ministry ihmiset, jotka puhuvat sitä palvelutyötä vastaan, will be judged by God. ne Jumala tuomitsee ne. And I would encourage you, Ja mä kannustaisin if you sinua, have spoken against that jos ministry, olet puhunut sitä palvelutyötä vastaan, take one more look niin vilkaisepa uudestaan through this book, tämän Raamatun kautta. because you might just be opposing God. Koska ehkä sä vastustat itse Jumalaa. In this case, you are opposing Ja tässä God. tapauksessa vastustat itse Jumalaa. There are devils. On olemassa There riivaajia are demons. ja demoneita. If you heard my testimony, Jos olet kuullut minun todistukseni you know elämästäni, I had 3 niin sä devils tiedät, cast että out mulla of oli me. 3 riivaajia, jotka tuli minusta ulos. I have friends that tell me, Ja minun ystäväni kertoo they say, minulle. David, Ja sanoo, David, you're educated. sinä olet koulutettu mies. You know, you have 2 master's degrees. Sinulla on 2 tohtoritutkintoa. You look a certain way. Ja sä näet tietyllä tavalla asioita. You speak a certain way. Ja sä puhut tietyllä tavalla. You know, you need to keep it a little more Joel Osteen. That's what they tell Sun me. täytyy olla vähän niin kuin enemmän kuin Joel Osteen. Be positive. Oo positiivinen. Tell people the great things about Puhu God. hyviä asioita. But don't talk about devils. Mutta älä vaan puhu riivaajista. That makes people nervous. Se hermostuttaa ihmisiä. But when I tell them, Ja se mitä mä heille puhun. first of all, I love Joel Osteen. I think he's a great man of God. And I believe he casts out devils Ja too. hän varmaankin ajaa riivaajia. But what I tell them ja se mitä mä is heille puhun. I will never Että mä en ikinä back off perään. talking about the power of the Holy Spirit. Kun mä puhun pyhän hengen voimasta. Because it's that power Koska se that voima, saved my life. joka pelasti minun elämäni. I was suicidal. Minä olin hautunut itsemurhaan. And demons were tormenting Ja me. demonit kiusasivat And minua. somebody came Ja joku tuli and paid the ja price maksoi hinnan, to have oil in their lamp. jotta heidän lapussa olisi And they öljy. put their hands on me. Ja he laittavat kätensä minun And the päälle. Holy Spirit fell. Pyhä henki tuli And alas. the devils came out of me. Ja nämä riiväjät tulivat ulos minusta. And I didn't want to kill myself Ja mä en anymore. halunnut enää tappaa I itseäni. felt better after they Mä came tunsin out. paremmaksi, kun mä pääsin vapaaksi. And after they came out, Ja kun ne tulivat ulos minusta, I felt called to the ministry. mä kuulin kutsun And I've palvelustyöhön. gone around the world Ja olen kiertänyt maailmaa. preaching this gospel Julisteen tätä evankeliumia. all over the world. Kaikkialla maailmassa. Seeing people get saved. Ja nähnyt, miten ihmisiä pelastuu. Seeing miracles happen. Ja mitä ihmeitä tapahtuu. Sir, Herra, ma'am, sir or ma'am, herra tai mies, leader johtaja, who opposes what God is doing, joka vastustaa sitä, mitä Jumala tekee. stop.
lopeta. Or judgment will fall on you. Tai sitten tuomio seuraa sinua. The church of God, Jumalan seurakunta, Christians in Finland, Suomessa, follow what God is doing. Seuraa sitä, mitä Jumala tekee. The Bible says, ja Raamattu sanoo, traditions of man ihmisten traditiot make the power of God tekevät Jumalan voimasta of no effect. Tehottoman. The traditions of man ihmisten traditiot will not count in eternity. Niillä ei ole mitään merkitystä ikuisuudessa. Only what the power of God accomplishes Jumalan voimalla will account. merkitystä. Somebody say amen. Joku sanoo amen.